Nyt on taas se aika vuodesta, että on kiva laittaa aina välille iltaisin takkaan tulet. Edellinen takkavideo on reilu vuoden takainen ja silloin oltiin muuraustunnelmissa. Ja tämä teräskuorihan asennettiin tähän just ennen muuttoa, jottei rakennusaikana tämä olisi saanut mitään osumia. Supermani laittaa täällä ensimmäisiä puita ikinä meidän takkaan. Oho, tänne jo. Yläpelli on auki. Sitten täällä on tämä pihalta tulevan korvausilman tötterö, niin sekin on auki. Ja nyt toivotaan parasta. Sehän näyttäisi palavan oikein iloisesti. Sittemmin meillä oli kyllä Supermanin kanssa jonkun aikaa ongelmia tämän takan sytyttämisen suhteen, koska nähtävästi se oli jonkun aikaa aika kostee. Ja me oikeasti jo kyseenalaistettiin, että eikö me 15 vuoden kokemuksella saada takkaa syttymään kautta palamaan. Katto-osan teippauksia jouduttiin tarkistamaan jossakin vaiheessa valumien takia. Ja musta tuntuu, että ei se ole oikein vieläkään kunnossa se asia. No, jäädään tarkkailemaan tilannetta. Tämä takkahan on Ville Vitkan suunnittelema tällainen moderni pönttöuuni. Vitkavood. Ja kertaalleen meillä on käynyt sitten jo nuohoojakin. Päivää! No moikka! Jouni Räsänen. Terve, terve! No mä olen melkein jo unohtanut. Mitäs meidän pitikään ottaa huomioon tässä kohtaa, kun nuohooja tuli paikalle? Ei oikeastaan muuta, että otetaan ensin tuo ilmanvaihto pois päältä ja sitten mä tarviin sanomalehteen. Ja sitten vaan kerrot mulle, että missä se tulisi ja sijaitsee, niin mä hoidan sitten. Siitä eteenpäin. Minkälaisilla rensselillä sä siellä kävit? Mulla on tässä tämmönen punnus ja harja täällä sitten, ja millä harjataan savuhormi. Ja tässä tapauksessa hormi oli erittäin siisti. Tosi puolisen vuotta sitä vasta käytettykin, niin hyvällä polttotekniikalla sitä on poltettu. Ja katolle oli hyvä ja turvallinen kulkuyhteys, kun se on katkiona tuo yhteys piipulle. Ja sinänsä kaikki kunnossa? Kaikki on kunnossa. Katsotaan vielä, miltä se itse tulisi ja näyttää. Mennään sinne. No niin, täältä kuulkaa tulo nämä poskikanavien nuohousluukut. Just niin. Oppinut uuden termin. Ne oli tuolla tuon reijän sisällä alla aika vaikeas paikas. Saa nähdä, kuinka minkälaista ne on nuohota. Niin. Joo, tuolta ne nyt näkyy. Joo, totta, siellä. U-putkella, niin tämmöisen vaijeri. Eli nyt se mun harja on suunnilleen täällä. Ahaa. Eli nyt, mitä mä harjaan tässä, niin ne varisee ne noet tänne. Ja sitten otetaan tuolla imurilla pois. Ja Saadaan puhdasta jälkeen. Saadaan puhdasta jälkeen ja uunin lämmitysteho ei heikkene, kun ei kerran hirveästi nokea sinne. Ja sitten nokipalo vaaraa pienenee, kun ei ole nokea, mitä enää palaa siellä. Okei, taas on turvallisempaa sitten. Taas on turvallisempaa. Mihinäs kunnossa tämä nyt oli ja minkä verran sieltä tuli poskikanavista tavaraa? No nyt kun mä noin poskikanavat sain harjattua, niin ei juurikaan tullut, että vähän kämmenee molemmilla puolin. Mutta se kertoo just siitä, kun tästä näkee, että kun tämä on näin vaalea tämä tulipesä, eli tämä kertoo hyvästä palaamisesta. Ja mitä paremmin se palaa tehokkaasti, kuumuus on valtava siellä, niin ei sinne keräänyt sitten tuonne poskikanavaankaan sitä nokee paljon. Ja toisilla on taas se periaate, että ne polttaa pari-kolme puuta siellä keskenään silleen, että se liekki on tällaista, jolloin se on miiluttamista se palaminen ja silloin paikat nokeutuu paljon herkemmin ja sen uunin lämmön siirto
ulospäin niin heikkenee oleellisesti. Eli hyvällä vedolla, hyvää puuta, niin se on, sillä maailma pelastuu. No niin, valmista tuli. Koska me sitten taas nähdään? No tulisia ja savuhormit, mitä käytetään, niin pitäisi kerta vuoteen nuohota. Että sillä ei ole niin kuin tulisia, että käytetäänkö sitä kerran vai 10 kertaa, että sillä ei ole sitä annettu sitä kappale määrää, mutta selkeästi sanotaan, että tulisia, mitä käytetään, niin pitää vuosittain nuohtaa. Okay. Eli me nähdään vuoden päästä. Vuoden päästä. Mm.